3 ottelussa yhteensä. Viimeinen lyönti. Ja muut miehet ovat pesillä, kun lyönti lähtee, ja nyt se sitten menee Yrjäselle. Yrjäsen heitto on vähän huono, mutta kyllä sen vangitsee Levänen, ja näin ottelu on näiden 9 vuoroparin osalta pelattu, eli tilanne on tasan 5-5 ja mennään tuohon supervuoropariin. Ja hyvät katselijat, kerrotaan teille sitten uutinen, että me palaamme tähän finaaliotteluun kello 19.20, jolloin näette tämän ottelun ratkaisun. Ja myöskin tuo tuli jo sanottuakin, että Sotkamo on mennyt finaaliin. Se on siis kukistanut Oulun välierissä suoraan 2-0, mutta tämän ratkaisun te näette tänään kello 19.20. Ja tässä nyt samalla sitten vielä joukkueet ennen tämän supervuoroparin alkua pitävät pientä taktiikkapalaveria. Joten kyllä tämä mahtavan jännittäväksi tämä toinen välieräkamppailu menee. Pasi Niemelä piti tavallaan puheensa joukkueensa puolesta siinä, eli he pystyivät pitämään hurjissa paineessa tuon nollan. Lähellä siinä juoksu pari kertaa oli, mutta mainiosti Tahkon ulkokenttä kesti tuon tilanteen, kun siellä sitten Pekka Peltomäki yhdessä ankkureiden joukkuejohdon kanssa juonii lisäjuonia. Mutta me todellakin palaamme tähän otteluun ja sen ratkaisuihin kello 19.20. Siihen saakka pesäpallosta kuulemiin Alajärveltä. Vuoropari ei tuottanut tulosta ja nyt sitten mennään katsomaan, mitä toinen tuo tullessaan. Kyllä tässä on tarjottu teille, hyvät katsojat, koko rahan edestä huikeata pesäpalloviihdettä. Joukkueet ovat mielestäni mahtavasti pystyneet näissä paineissa pelaamaan. Siinä on nyt 2 ulkovuoroa kumpikin joukkue pelannut nollille. Ja kun ottaa huomioon, että siinä on kuitenkin lukuisia ajolähtötilanteita syntynyt, niin täytyy näille pelaajille nostaa hattua. Mutta tietysti tässä tapauksessa häviäjän kohtalo tulee olemaan murheellinen, varsinkin jos se häviö kohtaa ankkureita, koska siinä tapauksessa Tahko menee finaaliin. Matti Iivarinen heittelee Ari Halla-ahon kanssa siinä, kun lyönnit aloittaa Tahkolta. Numero 8, Ilkka Anonen. Ja tämä on siis nyt jo 11 vuoropari, kun lasketaan kaikki järjestyksessä niin kuin tietysti pitääkin. Ja Anonen väärällä kentälle. Ja häntä eteenpäin saattelemaan numero 9, Kimmo Pulliainen. Ja ensimmäisellä merkki päällä, ja tällä kertaa siinä pystyy sitten Kimmo ohittamaan Ari Halla-ahon. Lyönti on sen verran kova, että se painuu tuonne taakse. Etupesät täynnä. Ja Tahko on jälleen mainiosti rakentamassa itselleen tilannetta. Ja sitä selvittelemään Esa Honkalehto. Ja Essin hyvä varsi, jonka nuori Ari Halla-aho loistavasti hakee tuosta ja polttaa etenijän kolmoselle. Essi menee itse ykköselle ja tuosta näette vielä, kuinka tiukka pesäkilpa siellä on. Ilkka Anonen sinne syöksyy, mutta pallo on jälleen siellä jo kivipellon räpylässä ja sitten lisää on jo tulossa. Ja se lisää on se, että Asko Laine, kukapa muu, hoitelee Kimmo Pulliaisen kolmoselle. Ykkös-kolmostilanne, Asko jatkaa edelleenkin lyömistä ja ykkösellä on Esa Honkalehto. Tällaisessa tilanteessa on Pasi Niemelä jo kerran ottanut kotiin, kun siinä kaikki ankkureiden miehet odottivat, että Asko siirtää ainoastaan etenijän ykköseltä kakkoselle, mutta niin sieltä otettiin vain kotiin. Nyt sitten viimeinen lyönti ja Asko lyö tuonne väliin, mutta sillä ei missään nimessä kannata lähteä. Etula tulee kyllä tosi rohkeasti hakemaan tuota palloa. Kauhasee sen kuitenkin hanskaansa, ajolähtötilanne on syntymässä ja nyt sitä ajoa sitten tulee purkamaan numero 3, Jukka Yrjänen. Tilanne siis 5-5 ja yksi kuollut, tai yksi palo virallisesti pitää sanoa. Nykyään nämä kuolleet ovat pistetty romukoppaan ja paloja jaetaan ainoastaan. Yksi palo siis taululla.
Kolmosella kotiutusta odottamassa Ilkka Anonen. Siinä Iivarinen katselee koko Tahkon joukkoa, joka seisoo siinä syötönvalvojan takana. Hän tutkii siinä Pasi Niemelää ja tutkii vähän muitakin mailamiestä, että mikähän mahtaa olla pelin henki. Ensimmäisellä on merkki päällä. Veijo Turpelaa kohti tuo pallo menee. Veijo tulee sieltä varmasti vastaan. Heitto vähän lyhyt. Ja siitä tulee juoksu. Siitä tulee juoksu. Lyöjänä on Jukka Yrjänen, tuojana on Ilkka Anonen. Ja tuon kyllä mielestäni laittaisin ehdottomasti vähän ulkokentänkin piikkiin. Tuossa näette kuinka Kimmo Pulliainen sieltä tulee tuon juoksun tuojana, rutistaa ja Matti Iivarinen ei saa tuota palautusheittoa kiinni. Ja näin vierasjoukkue on siirtynyt juoksun johtoon, kun Kari Kuusiniemi on jo lyömässä ja ajolähtötilanne on edelleen meneillään. 1 palo taululla. Siinä Turpela palautti vähän huonosti, ehkä siinä Mattikin olisi askeleen voinut taaksepäin ottaa, ei tuo heitto nyt niin paha ollut, mutta tietysti tällaisessa tilanteessa kun näkee, että eteni ja sieltä vimmatusti tulee, niin siinä yritetään mahdollisimman kaukaa tuo pallo haalia. Poppo oli sen verran paha pehmeältä kentältä, että tämä oli lopputulos. Kari Kuusiniemi ensimmäinen lyönti menee kopiksi. Ja nyt sitten jos tuosta juoksu vielä syntyy, niin Tahko on kyllä vahvasti finaalipaikassa kiinni. Toki se on sitä nytkin jo. Vähän takaväärä ja Karra painaa lyönnin väliin, kyllä! Hän lyö väkisin tuonne kakkospuolelle väliin ja näin sieltä Honkalehto tuulettaa. Hän tuo tilanteeksi 5-7 kotijoukkueen juoksut, siis ensiksi mainittuna lyöjänä Kari Kuusiniemi, tuojana Esa Honkalehto. Ja nyt pelissä on kyllä ratkaisun makua. Ja Karra lyö taas väliin, mutta tuon Myllyniemi hakee, mutta ei pysty polttamaan eteniä kakkoselle ja näin. Kenttä tyhjenee siltä osin, että ykkösellä ja kakkosella ei ole etenijää, sen sijaan kolmosella eteniä on, joten Tahkon kannalta tilanne jatkuu suorastaan upeana. Tuo oli Kari Kuusiniemelle jo 3. lyöty juoksu tässä ottelussa ja Esa Honkalehdolle ensimmäinen tuotu. Ja sitten peli jälleen täydessä käynnissä. Simo Eerikäinen kääntää tuonne kolmospuolelle ja tuosta Veijo Turpelan ilmeistä ehkä voitte jo jotain päätellä. Tilanne 5-7. Eerikäisen lyönti keskelle on hyvä ja sieltä irrotaan välittömästi. Ja nyt joudutaan taittoheittoa käyttämään. Ja Askolainen tulee kuin tuleekin kotiin. Ja siinä syntyy kyllä ehkä tämän ottelun ratkaisu. Simo Eerikäinen lyö, Askolainen tuo. Tilanne on 5-8. Katsokaa tuossa Askon irvistystä kun hän tulee. Ja hän on ehdottomasti yksi tämän ottelun sankari. Se oli Askolle jo peräti 4. tuotu juoksu. Ja kun muistetaan, että hän on lyönytkin vielä yhden juoksun ja vaihtanut mahtavasti, niin siinä on miehelle kerrakseen tässä ottelussa. Ja lyömässä tällä hetkellä Mika Eerikäinen ja ainoastaan ykkösellä siellä on eteniä ja Tahko pelaa nyt pitkää sisävuoroa. Siellä on vasta 1 palo taululla ja he johtavat 3 juoksulla tätä ottelua. Simo Eerikäinen tuulettaa siinä niin kuin pitääkin. Hän ratkaisi oivallisesti tuossa äskeisessä tilanteessa. Tietysti siinä myös täytyy sanoa, että Ismo Mäkelän olisi pitänyt pystyä suoraan tuolta heittämään ilman taittoa, koska pallo tuli niin hyvin hänelle. Jari Levänen lyömässä ja Leväsen ensimmäinen lyönti kivipellon hanskaan. Ja sitten Iivarinen nostaa korkeata ja Levänen lyö kohti Myllyniemeä ja Myllyniemi heittää. Siitä tulee haavat ja näin Tahko jatkaa pyöritystään. Numero 8, Ilkka Anonen. Ilkka on tässä ottelussa pelannut myöskin varsin mallikkaasti, vaikka tietysti nämä todelliset suoritukset eli lyödyt ja tuodut ovat jääneet muille miehille, mutta niin vain pitää muistaa, että joukkue on juuri tasan sellainen kuin kaikki sen 9 pelaajaa ovat, eli siellä ei ole ketään, ketä kannattaisi yhtään vähätellä tai katsella sillä silmällä. Jokainen täyttää tehtävänsä tuolla moitteita, niin kuin Ilkka Anonenkin nyt, eli hän järjestelee Kimmo Pulliaiselle mahdollisuuden mennä tuonne kentälle. Ja Pulliainenhan sieltä on jo tässä ottelussa 2 juoksua pystynyt tuomaan. Ensimmäinen lyönti Tuomo Talbakalle. Nyt vähän vaikuttaisi siltä, että ankkureiden vire on tuossa mennyt. Matti Iivarinen yrittää vielä sytyttää omia nostamalla korkeaa tolppaa ja vastaavasti Myllyniemi kauhoo siellä kakkospolttajan tontilla upeasti. Pulliaisen viimeinen lyönti. Pitkään on Tahko nyt pyörittänyt 1 palolla tätä peliä. Siitä lähtee Pulliaisen
viimeinen ja hän nostaa sen varmasti tuonne korkeuksiin ja tällä Tahko pitkittää nyt tätä peliä. Ja mikäli Tahko tässä nyt sitten finaaliin menee, niin se on ensimmäinen kerta sitten vuoden 1981, jolloin hyvinkääläiset voittivat Suomen mestaruuden viimeksi. Kaiken kaikkiaan 3 kertaahan Tahko on tuon mestaruuden voittanut. Mutta ei tässä nyt kannata mestaruuksista puhua vielä mitään, kun peli on kesken. Honkalehto menee komeasti ykköselle jälleen kerran. Ja se oli jo peräti 6. kerta tässä ottelussa, kun hän menee tyhjälle kentälle. Ja Askolainen. Väärä otetaan pois. Asko on ollut sellaisessa pelihurmiossa, että siellä keskellä kenttää on taas tilaa ja sinne mies roikottaa. Tällä kertaa hän roikottaa sitten Varren, jonka mainiosti siinä etukenttä haalii itselleen. Sieppari Ari Halla-aho ottaa kopin. Heitto kuitenkin sen verran huono, että siitä tulee ainoastaan haava. Tuosta näette, kuinka Halla-aho komeasti venyttää. Pahasta asennosta hän joutuu heittämään. Ja sitten Asko, toinen lyönti kiertää Turpelalle. Ja sitten Askon viimeinen lyönti. Tahko johtaa 3 juoksulla. Ja sitten Askon viimeinen ja menee kuin meneekin sinne Myllyniemen taakse, vaikka osuukin siinä Karin räpylään. Näin Asko menee itse kentälle. Ja häntä tulee eteenpäin saattelemaan numero 3 Jukka Yrjänen. 1 lyöty juoksu tässä ottelussa ja nyt sitten Yrjäsen kakkosen ja varsi on vähän liian pitkä. Talpakka tulee hyvin vastaan ja polttaa varmasti Etenian kakkoselle. Näin Yrjänen menee itse ykköselle ja Kari Kuusiniemi tulee sitten häntä eteenpäin saattelemaan. Karra, joka nyt sitten siinä vähän sortuu itsekin merkkivirheeseen. Jukka Yrjänen, joka tällä hetkellä on ykkösellä, oli tuon yhden ratkaisevan eli 6. juoksun lyö. Ja sitten Karra lyönti kolmospuolelle, vähän riskinoton makua siinä on ja siitä tulee 3. palo. Ja nyt sitten nähdään, mihin Alajärven ankkurit pystyy tänään täällä kotistadionillaan. Tahko johtaa 3 juoksulla ja on vahvasti kiinni finaalipaikassa. Mutta tietysti pesäpallossa kaikki on mahdollista. 3 juoksua on tosin kyllä niin suuri etumatka. Ja varsinkin kun ottaa huomioon, että molemmat joukkueet ovat pelanneet niinkin hyvää ulkopeliä tänään. Mutta Pekka Peltomäki yrittää siellä vielä luoda omaan joukkueeseensa taisteluhenkeä, jolla tämä ottelu sitten pystyttäisiin mahdollisesti vielä viemään eteenkin päin. Ankkurithan oli viime kaudella 7. ja se haki tälle kaudelle tietysti onnistumista ja se onnistuminen tulisi vain siinä tapauksessa, että joukkue selviäisi finaaliin. 11 vuoroparin loppu ja tilanne 5-8. Tämä yksi suomalaisten pesäpallokenttien legenda Pekka Peltomäki on luotsannut Alajärven ankkureita useamman vuoden hyvällä menestyksellä. Ankkureiden viimeinen mestaruus on vuodelta 1989 ja niitähän tuli silloin 2 peräkkäin. 88 tuli myöskin, mutta nyt sitten näyttäisi siltä, että Tahko on finaaliin menossa. Ankkurit aloitti oman sisävuoronsa ja se aloitetaan heti koppilyönnillä, eli Talpakka kopittaa itsensä, sitten tulee Mäkelä lyömään. Ja tässä varmasti haetaan nyt kärkeä tuonne kentälle, eli Matti Iivarista. Ja näin Levänenkin voi nostaa vähän korkeampaa. Ismo Mäkelä lyö tuonne kakkospuolelle, Kari Kuusiniemi tulee ja vangitsee tuon pallon. Ja Levänen nostaa korkeampaa ja korkeampaa, tuo menee Kimmo Pulliaiselle. Ja Mäkelän viimeinen lyönti. Ja Levänen antaa tosi korkeaa, tuo viimeinen on väärä ja siinä Mäkelä sitten pääsee vapaalla kentälle lyömään numero 9 Ari Halla-aho. Tuo väärä otetaan pois. Ja Halla-ahon ensimmäinen lyönti on etulaiton. Sieltä Kuusiniemi palauttaa nopeasti pallon lukkarille ja Levänen nostaa nopeasti ja nyt tulee Halla-ahon mainio kova tuonne keskelle ja näin ankkurit jatkaa taisteluaan. Ja Matti Iivarinen tulee sitten tilannetta selvittelemään. Etupesät siis täynnä, kuolleeton tilanne. Ja Ismo Mäkelä kakkosella. Ja Jari Levänen nykii siinä ja katsoo mitä Ismo Mäkelä tekee. Tämä menee, Matti ottaa siinä riskiä. Hyvä kääntö kakkospuolelle, menee kuitenkin useita metrejä laittomaksi. Tämä on tietysti ankkureiden yksi mahdollisuus tässä tilanteessa ottaa pientä riskiä. Tosin tuossa nyt kun juoksun tai pari saisi, niin kun kuolleeton tilanne on, katsotaan mihin Matti pystyy, menee keskelle. Eerikäinen polttaa, kyllä, polttaa Mäkelän kolmoselle. Varmasti Simo Eerikäinen vangitsee tuon pallon kiinni ja näin Matilla on vielä sitten vaihtotehtävä edessä, kun ykkösellä oleva eteni eli Ari Halla-aho on siinä odottamassa.
Ja Matin viimeinen lyönti painuu hyvin tuonne taakse ja menee myöskin mainiosti väliin. Eli tilanne jatkuu. Mutta yksi palo on siellä taululla jo. Ja Veijo Turpela tulee lyömään. Ensimmäisellä merkki päällä Turpela lyö jälleen Eerikäiselle ja Eerikäinen näkyy nyt sitten polttavan miehet, vaikka heittääkin huonosti. Heittää sen verran huonosti, että Mika Eerikäinen pudottelee palloa. Näin Tahko vielä tarjoaa ankkureille. Katsokaa tuossa. Vähän matalaksi jää ja se ei sinne hanskaan sitten koskaan liimaannut tuo pallo. Ja ankkureilla ykkös-kolmostilanne. Ja Veijo Turpela lyö. Ja lyö varmasti Iivarisen tuonne kakkoselle. Ja sitten itsellä on vielä yksi lyönti jäljellä. Joten ankkureilla on vielä mahdollisuus juoksuun, kun Ari Halla-aho oli siellä kolmosella odottamassa tuota kotiutuslyöntiä. Takapesät siis täynnä. Levänen nostaa korkean, josta myöskin Turpela nostaa yhtä korkean ja näin. Anonen ottaa tuon kopin pois. Se oli aika yllättävä ratkaisu. Tosin pitää tietysti muistaa se, että tällä varmistetaan sitä, että sieltä nyt ei koko pajatso tyhjentyisi, mutta ankkurit pääsee kyllä nyt rummuttamaan. Kun takapesät on täynnä, niin pahoja lyöntejä tietysti tuonne kentälle, että se tässä pitää ottaa aina huomioon. Pakkotilanteen järjestämällä niin ainakin saataisiin ehkä paloja sitten aikaan. Saas nähdä, onko merkki nyt siinä asennossa sitten Niemelällä tuolla, että tämä pudotetaan, kun Taavi Kivipelto lyö toisen. Ei, Taavi menee itse sinne kentälle. Ja ajolähtötilanne on syntymässä. Ja nyt sitten Vesa Vainio kotiyleisön edessä. Vesa on tuo 3 juoksua tänään lyönyt ja oma yleisö odottaa häneltä varmasti nyt sitten melkoista moukkua. Yksi palo taululla. Ari Halla-aho odottaa siellä kolmosella kotiutusta ja toivoo pääsevänsä sieltä, kun Vesan ensimmäinen lyönti lähtee, nousee korkealle ja menee pitkälle laittomaksi. Vesa tietää myöskin itse täsmälleen tilanteen. Hänen pitäisi tässä nyt onnistua. Sitä häneltä odottavat kaikki. Ja Levänen taas vastaavasti katselee, että milloin syöttö lähtee. Nyt se lähtee ja se menee pitkälle ja korkealle. Ja se menee Ilkka Anoselle kopiksi. Näin Ari Halla-ahosta tulee haava. Ja tilanne jatkuu tietysti nyt, koska Vesalla on vielä tuo etutilanne hoidettavanaan. Viimeinen lyönti ja nyt pitäisi sitten ainakin sellainen lyönti saada, että siitä ei paloa tule. Mutta kyllä siitä, nyt saas nähdä miten käy. Siinä nyt Etenijä törmää ulkopelaajaan ja siellä käsiä nyt levitellään voimakkaasti. Joka tapauksessa tuosta näette hidastuksesta. Kyllä, siinä törmää Etenijä kiinniottajaa, mutta pallo ei ollut hallussa. Ja väisti, älä viitti. Mene jatketaan peliä. Suu kiinni ja jatketaan peliä. Hiljaa, nyt suu kiinni, jatketaan peliä. Kärjen takana Etenijän pitää väistää. Väistää, jos ei toinen tule suoraan päitä. Jatketaan peliä. Mene tonne. Vittu sun. No niin, siinä vähän tunteet sitten kuumenevat jo itse kullakin. Katsokaapa tuossa noin. Siinä nyt kelataan vielä kerran tuo tilanne. Katsokaapa nyt, onko siinä pallo hallussa ollenkaan vielä. Etenijä tulee noin. Ota tuosta nyt sitten selvää. Kärjen takanahan tuossa Etenijä meni, joten hänen periaatteessa pitäisi väistää, mutta toisaalta myöskin ulkopelaaja peruutti samaan aikaan tuossa tilanteessa. No, tilanne on tämä. Ottelun päätuomari on ratkaisussa tehnyt. Yksi palo taululla ja ajolähtötilanne Matti Iivarinen kolmosella ja lyömässä Kari Myllyniemi. Tällaista dramatiikkaa tähän peliin tietysti pitää liittyäkin, kun pelataan supervuoroa eli 11 vuoroa jo. Ja Myllyniemi kakkosrajaan, mutta Pulliainen pitää varmasti ropan siinä takana ja ottaa pallon kiinni. Ja siitähän se tietysti myrsky nousisi, jos ankkurit tässä nyt pääsee tasoittamaan, kun Levänen irrottaa mahtavalla taktisella väärällä kollegansa tuolta kolmoselta ja siinä taisi olla tämän ottelun ratkaisu. Kerrassaan mahtava takaväärä ja Matti Iivarinen tulee sieltä, toinen palo. Ja nytkö sitten ratkaisu tulee? Siellä nyt sitten ei Etenijä tuolla kakkosella lähde minnekään ja siitä se tulee. Ankkureiden peli on pelattu. Hyvinkään Tahko voittaa tämän ottelun 2 supervuoroparin jälkeen.
8-5. Te olette nähneet upeaa pesäpalloa, jossa jännitys on säilynyt loppuun saakka. Näin Hyvinkään Tahko voittaa tämän ottelun siis 8-5 ja menee voitoin 2-0 Superpesiksen finaaliin, jossa se kohtaa sitten Sotkamon Jymyn. Alajärven ankkureiden kohtaloksi tässä ottelussa tuli sitten kovan taistelun jälkeen hävitä tämä matsi. Tahkosta kannattaa ilman muuta nostaa tänään esiin Askolainen, Kari Kuusiniemi, mutta tietysti kaikki pelaajat ovat olleet tänään tärkeässä roolissa, kun Tahko tuota voittoa on lähtenyt itselleen hakemaan. Ja tietysti Tuomies tuossa teki yhden ratkaisevan tempun ottamalla virkaveljensä Matti Iivarisen irti tuolta kolmoselta. Ja näin, hyvät katselijat, nämä kemut päättyvät Tahkon voiton juhliin, ja kun kerran